No niin, tervepä tervettä. Täällä on Eino ja tänään mä pelaan Garry's Jos tämä peli lagaa, niin se varmaan johtuu... Odottakaa se, että mä korjaan sen. Jos mä voin, katsotaan. Katsotaan voinko korjata sitä. Ei oo mitään. No niin. Katsotaan vaan tässä tällaista Five Nights at Freddy'sia. Jos mä olen vähän hiljainen tässä videossa, niin se johtuu siitä, koska mä en oo... Yleensä kun mä pelaan yksin, mä oon todella hiljainen. Niin. Anteeksi sitten siitä. Mutta me tehdään tähän tällainen juttu. Odottakaa se. Mehän pitää tehdä tällainen. Aina kun mä vedän kameraa, voin katsoa sen tästä. Ja me tehdään tällainen. Tadää! Joku oli ovella. No. Anteeksi, että mä nyt vähän sähävän. Ups. Anteeksi, mä nyt vähän sähävän aika paljon. Mä en tiedä miksi. Odottakaa. Ups. Siis no niin. Nyt mä teen sen. Oh. Ups. Jep. Pitäis... Oho! Jotkut on lähtenyt liikkeelle. Nyt jo! Wow. On kyllä aika outoa, ja lähti jo nyt. Tähän on niinku siinä pelissä vitosyöllä. Melkein. Missä se on? Onko se vielä tuolla? Jep. No, minne se meni? Se on siellä. Freddy! Minne se meni? Onko se täällä? Minne se? Hei Pupu, hei Pani, me viettää aikaa sun ihan ystävieskaan. Come on, mä tiedän sä haluut. Jos muuta sanoit, että joku näistä olisi pelottava, niin tää on se, kun se on niissä. Varsinkin tässä, no ei se Garry's on niin, mutta on se kyllä vähän pelottava. No niin, se pesti tuolla. Ja sä pysyt siinä. Tämähän on ihan helppoa. Ei tässä ole mitään edes tehtävää oikeastaan mulla. Katon vaan, että on tossa.
Ja mä aina välillä tsekkaan paidat. Oi, jotkut on tykännyt lähteä. Jaa, Freddy, mä tiedän, että sä oot siinä. Se hetku, mikä on vielä hyvä. Mitä? No. Koko. Missä se? Ai, tossahan toikin. Mä haluan näyttää teille tän etu. Kattokaa, mä suljen tän oven. Kato, näettekö te? Toi lähtee kohti juokseen. Mä tästä tähän kameraan. Mutta te näette, että se on ihan kohta toista juoksee. No niin, se lähtee ihan pian siitä. No niin, kattokaa. Tosta se tuli. Hehe. Et väsynyt, hihihi. Missä Freddy on? Minne pupu ne? Ai, tässä on Freddy. Onko pupu kaapissa? Mitä sä teet siellä kaapissa? Tuu pois. Älä oo. Onnes. Tuu sieltä kaapista pois. Mikä se oli? Hä? Näeks mä joku liikkuu? No. No. Mä sä et siinä. Ei mua kiinnosta. Et sä et vielä missään huonossa paikassa. Mun jälkeen, että se on kaapissa niinku joku pikku miessi. Come on. Freddy. Minne Freddy meni? Oo. Joku näyttää olevan siinä. Niin. Mitä aikaa haluat? Mä en tiedä miksi te ootte noin lähettänyt. Pirate Cove. Pidetään se siinä. Katsotaan näitä. Mennäänkö se tähän jotain, hä? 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 Ei just. Paras pysyykin siellä. Hm? Mikä tää ääni on? Mä en tykkää. Fun time, yeah. Ai sä oot siellä? No niin. Katos kuka siellä on, pikkuseppeliini. Niin. Jos tässä kuuluu jotain tällaisia taustaa niin täällä takana, niin anteeksi niistä. Mä en voi nyt sille mitään. Odottakaa hetki. Varmaan kaikki tiedätte tän. Alkaa. Miksi nää äänet on nyt tällaiset? Yleensä nää äänet on paljon paremmat. No kattokaa tämä. Kuka se siellä? Hä? Mihin se meni? Mulla oikein se tulee tunne, että mä menen nyt tänne. Avaan tän oven ja se on täällä. Kattokas kuka meinaa lähtee liikkeelle. Niin.
Oh. Kattokaa, nyt te näette vielä paremmin, kuinka se juoksee tuolta. Hähä. Tyhmä Foxy. Okei, pidetään tää kiinni. Sinullekin. Hei Freddy! Opa! Au. Oops. Au. Noniin. Jatketaan. Kuole. Nää äänet nyt on todella huonot. Yleensä ne on paljon paremmat. Oho. Mennään vähän seikkailemaan. Aa. Mennään siis takahuoneessa. Noniin. No? Oh, kuka on jälleen ruokailassa? Jos Freddy ei ole lavalla. Enkä mä tiedä. Onko se täällä? Jep, se oli. No, onko se enää siellä? Oho. Mun mikistä varmaan. Oho. No niin, mä taidan tajuta mikä toi ääni on. Mä taidan osua mun mikkiin täältä. Ops. Tällä nyt on nyt. Ei mitään. Tää on mun mielestä ihan paras asia, joka koko pelissä on. Oh. Mä otetaan itselleen jotain, jos jolloin mä tuun iten turvalliseksi. Ei. Otetaan tuollain paljon parempi. Oh, Freddy. Kuka se siinä? Mun ystävä. Woo. Oi. Kukaan ei nyt No silmät. No silmät. Mikä? No niin, se lähti. Virta meni pois. Missä se avain nyt on? No. Niin, joo, katsotaan. Ei. Avain. No niin, te näette, kun tää lähtee juoksemaan. Nyt tuleeko jumpscare? No niin. Ei se nyt niin paha ole. Älä please sano. Voi vitsi. Nyt tästä voi tavallaan tulla ehkä haasteet. Au. Kuinka mä en mennä pois? Ai okei. Ops! Paljonko mä... No niin, mun pitää lopettaa tää. Mutta tää jatkuu taas ensi jaksossa. Ja se on... Moro!